Kaksi TV-testiä tulossa tällä viikolla. Joo, kyllä. Huomenna iltana MTV ja sitten torstaina. Joo. Miten alkaako sinullakin näitä kampanja kehittymään? No joo, siis mä pidän tässä kyllä ihan joulupaussi sen takia, että on tosi raskas vuosi, että mikä mä yleensäkään on joulusin kampanjan suhteellista ja myös. Joo. Ja siellä joululaulujen keskellä vetää jotain. Mä jatkan sitten uudelta. Viikko ja seuraava viikko. Ja vajaa 4 viikkoa meitään taas. Ja joko sen paalossa kristitunnelmaa eilen valmiina? Tai tietysti mitenkään yllätyksenä niin sanotaan, että se menee sen ulos. Erityisesti miestillä sitä, että se menee nyt tuo lähetys ulos. Pojilla olisi jotain puhua, sitten kun puhutte, niin tiedätte, että saattaa. Joo. Siis ettei Miina, sitä me ajattelin, että mullakin näytti äsken. Joo, okei. Okay. Tervetuloa eduskuntatutkimuksen keskuksen presidentinvaalit luentosarjalle.
Minun nimeni on Annu Perälä ja olen tämän luentosarjan järjestäjä. Tänään me olemme edenneet meidän 7. luentoon, jonka piti alkuperäisen aikataulun mukaan olla viimeinen luento. Mutta viime viikolla europarlamentaarikko Paavo Väyrynen ilmoitti, että hän on saanut kerättyä 20 000 kannatuskorttia ja lähtee näin ollen presidenttikisaan. Tästä syystä myös me olemme kutsuneet Paavo Väyrysen tälle luentosarjalle ja hän luennoi jo tämän viikon perjantaina kello 12.15 alkaen EDU1-salissa. Eli olette myös tervetulleita sinne. Nämä luennot tuttuun tavaan striimataan suorana ja ne ovat katseltavissa jälkikäteen videotallenteina, jotka löytyvät muun muassa Eduskuntatutkimuksen keskuksen kotisivuilta ja Facebookista. Mutta sitten meidän tämänpäiväiseen luentoomme. Sen meille pitää Vasemmistoliiton presidenttiehdokas Merja Kyllönen. Suomussalmelainen Kyllönen valittiin eduskuntaan ensimmäisen kerran vuonna 2007 Oulun vaalipiiristä. Heti eduskuntaan noustuaan Merja Kyllönen nousi ensin eduskuntaryhmänsä toiseksi varapuheenjohtajaksi ja sitten ensimmäiseksi varapuheenjohtajaksi. Merja Kyllönen on tullut tunnetuksi myös Jyrki Kataisen hallituksen liikenneministerinä. Europarlamentissa Merja Kyllönen on toiminut vuodesta 2014 saakka. Nykyään hän toimii europarlamentissa liikenne- ja matkailuvaliokunnassa ja on siellä ryhmänsä koordinaattori. Kyllösen tämänpäiväinen luento käsittelee yhtä aikamme merkittävimmistä ongelmista, eli ilmastonmuutosta. Kyllösen luento kantaa nimeä Arvot ja valinnat, kuinka ilmastonmuutos haastaa Suomen. Annetaan suuret aplodit Merja Kyllöselle. Kiitoksia kutsusta ja oikein hyvää huomenta teille kaikille. Kuinka ilmastonmuutos haastaa Suomen? Ei pelkästään haasta Suomea, se haastaa kaiken. Ja valitettavasti ihan kaikki maailman ihmiset eivät vielä tänä päivänä suostu hahmottamaan, että näin on tapahtumassa. Ilmastonmuutos on yksi niistä teemoista, joita olen halunnut vaalikeskusteluun nostaa. Toiset kaksi teemaa, tasa-arvo, eriarvoisuus ja vuoropuhelu, ovat myös asioita, jotka liittyvät kiinteästi ilmastonmuutokseen. Ja presidentin vaaleissa, kun äänestetään monella tapaa myös tulevaisuudesta, on tärkeää miettiä, kuinka me hahmotamme tulevaisuutta tänä päivänä, mitä se tarkoittaa tulevaisuuden Suomen kannalta, mikä on maamme tulevan arvojohtajan analyysi tämän päivän turvallisuusuhista, kuinka me niihin parhaalla tavalla varustautuisimme ja mikä on ennen kaikkea se suunta, mihin Suomea seuraavia 100 vuotta ja siitä eteenpäin johdatetaan. Oma analyysini vuosien varrelta on se, että ilmastonmuutos on kaikkinensa niin globaali maailman kuin Suomenkin suurin turvallisuusuhka. Se kietoutuu monen muun uhan juurisyihin, geopolitiikan muutokseen, pakolaisvirtoihin, lisääntyvään terrorismiin. Kun ruoka, vesi, lämpö, energia, kotimaan perustukset järkkyvät, niin elämän turvallisten elementtien kadotessa elintila pienenee ja mahdollisuudet elää katoavat. Meillähän Suomessa näitä peruselementtejä on hyvin edelleen tarjolla. Ruokaa, vettä, lämpöä, energiaa. Miksi siis kantaa huolta maapallosta on ollut vieläkin monen esittämä kysymys allekirjoittaneille. Missä Merja sai varsinaisen herätyksen tämänhetkiseen ilmastotilanteeseen ja siihen, millä vauhdilla maailmassa ilmasto muuttuu? On palattava Peruun vuoteen 2014, jolloin osallistuin EU-delegaatiossa europarlamentaarikkona Peruun ilmastokokoukseen. Perussa sain ikään kuin metrisestä koivuhalosta takaraivoon. Siinä hetkessä madonluvut ilmastokokouksen aikana olivat varsin kovat. Ilmakehässämme oli hiilidioksidia enemmän
kuin koskaan 800 000 vuoteen. Merivesien pinta oli noussut 1900-luvun alusta valtamerillä parikymmentä senttiä. Arktisen alueen jääpeite suli kovaa vauhtia ja kahden asteen tavoite oli karannut jo kauas. Tiesin tämän kaiken poliitikkona, toimijana, ihmisenä. Olin omasta mielestäni aktiivisesti ja vastuullisesti uhkakuvat tiedostaen koettanut rakentaa politiikkaa, jossa asiat otetaan huomioon. Ja siitä huolimatta tajusin, että en ollut ymmärtänyt ilmastonmuutoksesta vielä pätkääkään. Peru kärsii ilmastonmuutoksesta neljänneksi eniten maailmassa ja vierailu maahan oli silmiä avaava. Muutokset näkyivät aivan kaikessa ja kaikkialla. Ruoantuotannossa kaikkein nopeimmiten. Oli selvää, että puhtaasta juomavedestä ja syömäkelpoisesta ravinnosta tullaan taistelemaan sillä alueella. Köyhimmät kaikkialla kärsivät eniten ja köyhimmistä kaikkein eniten naiset. Kylmyys, kuumuus, kuivuus, nälänhetä, maakorroosio lisääntyvät valtavasti koko ajan. Merenpintojen muutokset maailman mittakaavassa ovat dramaattisia ja planeetan lämmönsäätelyssä on erittäin iso vakava häiriö. Vuosina 1970-2012 ilmastonmuutoksen takia on kuollut 2 miljoonaa ihmistä ja vahingot ovat 2,4 triljoonan luokkaa. Tuliaisiksi sieltä Perusta toin siis kotiin epäoikeudenmukaisuuden tunteen, jota kehittyvät maat ihmisineen aidosti tuntevat. Se tuvan kokoinen tuska, mikä minulla oli ollut, muuttui pilvenpiirtäjän kokoiseksi huoleksi ja ahdistukseksi. Ja kenenkähän elintaso tässä olikaan suurimpana syynä ilmastonmuutokseen? Ja ketkä ovat tänä päivänä suurimmat hädän ja vastuun kantajat? Ja ketkä joutuvat olemaan ensimmäisenä eturintamassa kantamassa niitä seurauksia? Pariisin kokouksessa ilmastosopimuksen oli vain synnyttävä. Sille ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa. Euroopassa omia tavoitteitamme oli tarkistettava kunnianhimoisemmaksi ja siirryttävä täysin uusiutuvaan energiaan. Ilmastorahoitusta on tasaisesti kyettävä kasvattamaan, se me olemme velkaa kehittyville maille. Nyt kun käännetään katse Perusta tuonne Euroopan parlamenttiin, Pariisin ilmastosopimukseen, esimerkiksi kansainvälisen siviili-ilmailujärjestön ICAOn kokoukseen, sivistyneisiin globaaleihin neuvotteluhuoneisiin, joissa ratkaisuja tehdään. Onhan niitä ratkaisuja nähty ja kuultu, papereita koskettu ja sopimuksiin nimiä kirjoiteltu. Henkilökohtaisia herätyksen hetkiä, tutkia, hätähuutoja, yhtä jos toistakin. Harva fiksu poliitikko enää tänä päivänä kieltää, etteikö ilmastonmuutoksen joukkotuhoavasta potentiaalista vallitsisi tieteellistä yksimielisyyttä. Ilmastonmuutoksen torjuminen sekä kestävä kehitys ovat elämän edellytys maapallolla, ja siitä me olemme kohtuullisen yksimielisiä. Mutta miksi se päätöksenteko kaikkien niiden sopimusten jälkeen on niin turkasen vaikea? Olen saanut seurata tätä päätöksentekoa, olla osallisena siinä erittäin lähellä, ja nimenomaan ilmastonmuutoksen näkökulmasta, jonka osalta kaikessa eurooppalaisessa päätöksenteossa ilmastonmuutos on se sateenvarjo, minkä alla toimitaan ja ratkaisuja tehdään. Yksi iso kokonaisuus, mikä tänä päivänä muuttaa muotoaan, on eurooppalainen liikenne, ja sen vuoksi esimerkiksi päästökaupan taakanjaossa, millä tavalla päästövähennystavoitteiden ja velvoitteiden vastuita jaetaan, niin olen päässyt seuraamaan sitä työtä tekemisen kautta. Liikenne, kiertotalous, biotalous, hiilinielukysymykset, uusiutuvan energian direktiivi, ehkä kaikkein ajankohtaisimpina tällä hetkellä EU-päätöksenteossa. Haluaisin käydä lyhyesti läpi muutamia huomioita, joita kokoushuoneessa istuessa ja muutosesityksiä rustatessa olen havainnut. Jos päätöksenteko on monesti vaikeaa, niin vaikeampaa on päätösten toimeenpano ja niiden päätösten toimeenpanon valvonta. Pariisin ilmastosopimuksen olisi pitänyt antaa meille vielä vahvemmin toivoa. Olo parlamentin täysistunnossa sopimuksen hyväksymisen yhteydessä oli varsin juhlava. Olihan YK:n silloinen
pääsihteeri Ban Ki-moon läsnä ja erittäin juhlallisen tuntuisen kokouksen jälkeen saattoi ajatella, että vihdoinkin meillä on yhteinen sitova sopimus. No mutta siitä se tuska sitten alkoikin, kun päädyttiin niihin kokoushuoneisiin, joissa pitäisi tehdä ratkaisuja, joiden pohjalta toteutettaisiin sitä politiikkaa, mihin ollaan yhteisesti sopimuksissa sitouduttu. Komissio julkaisi viime kesänä tavoitteensa jäsenmaiden taakanjaolle Pariisin sopimuksen mukaisista päästövähennyksistä, ja en tiedä kuinka moni teistä muistaa, millainen parku Suomessa tuli, kun meidän kakkumme olikin odotettua suurempi. Oli reaktio sellainen, että lähinnä tuntui, että neliraajajarrutuksessa olemme menossa. Ilmastosopimus tuli, mutta toimenpiteet eivät tunnukaan enää kivalta. Seuraava elämys päätöksenteosta Brysselissä, Volkswagen päästöhuijaus. Puhuttiin ajoneuvoteknologiasta, joka ratkaisee suurelta osin kaikki liikenteen ongelmat. Ei ole hätää päästövähennyksiin päästään. Liikennepolitiikassa oli luotettu, että nimenomaan polttoaine- ja ajoneuvoteknologia on se ratkaisu. Osoittautui kuitenkin, että autoala oli järjestelmällisesti huijannut, vääristänyt ja viherpessyt järjestelmää ja testituloksia niin, ettei todellisissa ajo-olosuhteissa meillä ollutkaan vähäpäästöisempiä ajoneuvoja. Raskaan liikenteen osalta tilanne ei ollut yhtään sen lohdullisempi. Kuorma-autojen valmistajien todettiin syyllistyneen sekä alan teknologiakehityksen suunnitelmalliseen viivyttämiseen että varsinaiseen hintakartelliin markkinahintojen ratkaisemiseksi. No, oltiin jo valmiiksi tuhansia metrejä, tuhansia kilometrejä takamatkalla. Yritys säilyttää maapallomme elinkelpoisena seuraaville sukupolville kohtaa siis vastustusta, neliraajajarrutusta ja osalla joko totaalisen halvauksen näennäisestä ilmastosovusta huolimatta. Ja valitettavasti asian pihvi on taustalla vaikuttava raha. Henkinen tai juridinen ilmastopolitiikan sitoutuminen tai sopimuksiin, sopimusten toteuttaminen tai herrojen ja rouvien läsnäolo parlamentin erillisissä juhlatilaisuuksissa ei todellakaan vielä hidasta ilmaston lämpenemistä tai pelasta meidän planeettaa. Ja kun puhutaan toimista, niin valtiotoimijan lähtökohdista se on väistämättä myös rahoituksen suuntaamista. Jostain pois ja johonkin lisää. Ja tämähän on tietysti valtavan kiistanalaista ja äärimmäisen politisoitunutta toimintaa. Rahaa nimittäin on. Samaan aikaan kun puhumme vähähiiliseen yhteiskuntaan siirtymisestä, tuemme fossiilisia polttoaineita sadoilla, jopa tuhansilla miljardeilla. Kansainvälisen energiajärjestön IEA:n mukaan fossiilisia polttoaineita tuetaan lähes 550 miljardilla US-dollarilla vuodessa globaalilla tasolla. Kansainvälinen valuuttarahasto IMF arvioi muutama vuosi sitten, että jos mukaan lasketaan kaikki ulkonaisvaikutukset, kuten hiilidioksidipäästöt, terveysvaikutukset, niukkenevat luonnonvarat, koko maailman fossiilinen polttoainetuki on lähes 1400 miljardia euroa. Siinä on, rakkaat kansalaiset, nolla poikineen. Ja globaalisti näistä tukikysymyksistä hyötyvät eniten kaikkein rikkaimmat, jotka kuluttavat eniten energiaa. Lisäksi jokainen voi laskea, kuinka paljon nämä tuet rasittavat julkista taloutta, mihin kaikkeen niistä vapautuvia varoja voitaisiin ohjata. Ja tietenkin on ihan ymmärrettävää, että kaikilla näillä tuilla on jo olemassa oleville toimijoille valtavan iso merkitys. Toivottavasti en ole ehtinyt masentaa teitä vielä täysin. Nimittäin toivoa antaviakin elementtejä on, koska raha on se, joka tänä päivänä ratkaisee monen poliittisen toimijankin suuntaa. Olen melko toiveikas, että kiertotaloudesta ja resurssitehokkuudesta saadaan oma panoksemme hiilidioksidipäästöjen vähentämiseen. Kiertotaloudessa on kyse ota, valmista, kuluta, käytä, hävitä, heitä pois ajattelun korvaamisesta, jakamisen, vuokraamisen, uudelleenkäytön, korjaamisen, kunnostuksen, kierrättämisen kehäajattelulla, jossa tuotteilla ja niissä olevilla materiaaleilla on valtavan suuri merkitys. Itse asiassa se on sitä perinteistä, vanhaa, jo olemassa olevaa, historiasta tuttua.
älä kerskakuluta, säästä, kierrätä, mitä meidän ukit ja mummut osasivat tehdä erittäin hyvin. No, sitten kun mietitään kaikkea sitä, mitä me voimme hyödyntää, uudelleen käyttää, siinä syntyy myös uutta toimeliaisuutta, teollisuutta, mahdollisuutta kokonaan uuteen tuotekehitykseen. Ja se tuo sitä toivottua taloudellistakin etua ja hyötyä, mikä saa poliittisen koneiston kaikilta laidoilta mukaan yhteiseen tekemiseen. Suomi ja kansallinen etu. Suomen kansallinen etu, isänmaan etu, on monta kertaa ollut toimintaa, joka on saanut allekirjoittaneen jopa masentumaan. Kun puhuttiin maankäytöstä, jos joku on teistä kuullut sen Suomessa paljon kirotun kirjainyhdistelmän LULUCF, niin se oli hyvä esimerkki siitä, miten suomalaisessa päätöksenteossa edistetään ilmastopolitiikkaa ehkä hiukan takaperoisella ajattelulla. Suomalainen teollisuus kävi tämän lainsäädännön yhteydessä yhden vuoden ajan Brysselissä kuolemassa. Metsäteollisuus kitui LULUCF:n maankäyttövaatimusten kourissa. Kaikki oli menetetty ja metsänomistajatkin kuolivat pystyyn. Oliko sittenkään kyseessä paha EU, hyvä Suomi? Maa- ja metsien käytön ilmastovaikutusten arvioinnista haluttiin tehdä velvoittava ihan sen takia, että päästökauppasektorin ulkopuolinen toimialue, joka kattaa liikenteen, maan ja metsien käytön, maatalouden ja asumisen, on nyt omalta osaltaan isossa velvoittavassa roolissa päästövähennysten suhteen. Suomi ei ehkä muistanut omassa edunvalvonnassaan, että jos toinen luistelee omasta vastuustaan, niin toinen joutuu maksumieheksi. Kun samaan aikaan meillä oli se kuuluisa taakanjakolainsäädäntö käsittelyssä, mikä sisältää jokaisen maan päästövähennysvelvoitteen, niin nyt sitten jälkikäteen, kun me Suomessa rellestettiin jo suurella metsäteollisuuden voitolla LULUCF-lainsäädännön osalta, niin havaittiinkin yhtäkkiä, että Suomen taakanjakoprosentti oli noussut sovitusta 40-69. No hupsista heikkaa. Miten se sillä tavalla tupsahti, pääsi muuttumaan? No siinä kävi niin, että kokonaiskuvaa ei hahmottanut kukaan edunvalvonnassa. Kansallinen etu onnistuttiin valjastamaan vain yhden teollisuuden haaran eduksi. Ja sitten kas kummaa, kaikki muut ovatkin kääntyneet maksumiesten puolelle. Nyt täytyy sitten kovalla kiireellä korjata lainsäädäntöä ja miettiä, millä tavalla yhteistä vastuuta kannetaan niin, että se on tasapuolisesti kaikille toimiva. Jos mietitään tänä päivänä meidän päästövähennysvelvoitteita ja toimintaa, niin kaikkea sitä tekemistä ja asioita taustattaa jokin ideologia ja tietyt arvot. Mikä on se Suomi, mitä me puolustamme, mitä on se kansallinen etu, mistä me ehdokkaat puhumme yhdessä, milloin ollaan samassa veneessä, milloin luovitaan rauhallisesti eteenpäin, väistellään karikoita. Mutta entä jos siitä veneestä onkin valmiiksi tappi irti? Jos uppoaminen onkin ihan lähellä ja me vaan jatkamme juhlimista musiikin soidessa niin kuin vanhassa Titanic-elokuvassa. Kiinnitämme varamme kasvaviin puolustusmenoihin, haemme talouspolitiikassa edelleen jatkuvaa kasvua, jatkamme luonnonvarojen tuhlaamista. Mistä ja milloin se kaivattu muutos tulee? Tämä onkin Suomelle todellinen haaste. Olemmeko me maailman muutoksesta aidosti innostuneita? Suhtaudummeko me positiivisesti kunnianhimoisiin päästövähennystavoitteisiin, hiilineutraaliin yhteiskuntaan, kiertotalouteen ja yhä kansainvälistyvään maailmaan, vai onko Suomen virallinen linja nihkeily, kriisitietoisuuden vahvistaminen ja poliittinen joiku siitä, että ei tästä nyt mitään tule, säästää pitää, työpaikkoja on nyt vain luotava, luonnonvaroja riistämällä ja työntekijöiden palkkaa alentamalla. Miksi kriisitietoisuutemme keskittyy aina vain talouteen, ei esimerkiksi ilmastonmuutokseen ja sen globaaliin vaikutukseen? Miksi me emme tunnista sellaisia valttikorttejamme kuin vesi, ruoka ja energia? Mihin on kadonnut ajatus siitä, että oikeudenmukaisuus, tasa-arvo, kohtuus, koulutus ja sivistys ovat oikeasti niitä asioita, jotka kantavat meitä eteenpäin?
Miksi me emme keskity ratkaisuihin, vaan luomme uhkakuvia asioista, jotka eivät välttämättä ole edes todellisia uhkakuvia? Varaudummeko me oikeisiin asioihin? Olisiko meillä aidosti eväitä kantaa ilmastonmuutoksen osalta vastuuta, josta olisi hyötyä niin meille kuin maailman muillekin ihmisille? Onko meistä eväitä rauhanvarustelun rakentajiksi, vuoropuhelun avaajaksi? Uskalletaanko me nostaa niin kansallinen kuin kansainvälinenkin norsu pöydälle? Tämän päivän turvallisuus rakentuu hyvin perinteisistä asioista ja hyvin peruskysymyksistä, mihin me arkisen elämämme rakennamme. Suomi ei ehkä kuulu niiden maiden joukkoon, jotka eniten kärsivät merenpinnan noususta, helleaalloista, hirmumyrskyistä. Suomi kuitenkin sijaitsee pohjoisella alueella, joka lämpenee vieläkin nopeammin kuin maapallo keskimäärin. Ilmastonmuutos ei ole enää tulevaisuutta, vain nykypäivää ja arkea. Ehkä sen vuoksi toin tullessani tämän lumisateen teille tänne Turkuun. Uhkakuvien korostamisen ja massiivisen sotilaallisen varustautumisen sijaan Eurooppa ja Suomi voivat toimia globaalisti kestävän tulevaisuuden puolesta. Ei ole yhdentekevää, millaiselle arvopohjalle me tulevaisuutta rakennamme. Jos haluamme maailman ilman sortoa, sotaa, puutetta ja eriarvoisuutta, on meidän aktiivisesti työskenneltävä ihmisoikeuksien, tasa-arvon, tuloerojen kaventamisen ja eriarvoisuuden vähentämisen puolesta. Ja päinvastoin, mitä eriarvoisemmassa maailmassa me elämme, sitä enemmän konfliktien uhka varjostaa meitä. Mitä demokraattisempia valtiot ovat ja mitä enemmän maailmassa on demokraattisesti toimivia valtioita, sen turvatumpia ovat sekä yhteiskuntarauha, maailmanrauha että ihmisten sisäinen rauha. Meidän täytyy yhdessä rakentaa maailmaa, jossa me pystymme vastaamaan niihin haasteisiin, mitä meille arjessa heitetään. Maailma on 2020-luvulle tultaessa voimakkaasti keskinäisriippuvainen ja verkottunut. Talouselämä, tiedonvälitys, kulttuuri ovat valtioiden rajat ylittäviä, mutta demokraattinen päätöksenteko ja sääntely sekä kansainväliset sopimukset ihmisten ja ympäristön suojaksi seuraavat parhaimmillaankin vielä viiveellä. Rauhan edistäminen on ennen kaikkea kansainvälisten rakenteiden ja instituutioiden toimivuutta ja vahvistamista. Kaikkiin keskeisiin turvallisuusuhkiin vastaaminen, ilmastonmuutoksen torjuminen, ekologisesti ja sosiaalisesti kestävän kehityksen edistäminen, sotien ja niiden aiheuttamien pakolaisuuden estäminen sekä rajat ylittävän terrorismin ja rikollisuuden torjunta edellyttää kansainvälisen yhteistyön tiivistämistä ja yhteisten velvoitteiden ja vastuiden kantamista. Näkyni on se, että Suomi vuonna 2030 kykenisi olemaan tasa-arvolle ja demokratialle rakentuva yhteiskunta hyvinvointipalveluineen ja maksuttomine koulutuksineen. Me kykenemme toimimaan yhteisesti vahvistaaksemme kansainvälistä oikeutta ja kehitämme sopimusjärjestelmiä, edistämme talousjärjestelmän oikeudenmukaisuutta ja vaadimme yhteisten sopimusten, erityisesti ihmisoikeussopimusten, noudattamista. Kehitysyhteistyö, kriisinhallinta, aseista riisunta ja pidättyväinen asevientipolitiikka ovat edistäneet ja edistävät yhteistä maailman rauhaa. Kaikki poliittiset päätökset pitää perustua Suomessa ja maailmalla kestävään ilmastopolitiikkaan. Turvallinen yhteiskunta, turvallinen maailma on mahdollinen vain, jos me pystymme vastaamaan ilmastonmuutokseen sekä luonnonvarojen riittävyyden haasteeseen ja pitämään elinympäristömme, planeettamme elinkelpoisena. Ilmastotutkimuksen lisäksi me voimme pyrkiä ravinnon, veden, koulutuksen, epidemioiden torjunnan, lääkekehityksen, lääkintävälineistön, kenttäsairaaloiden, pakolaisleirien ja konfliktialueiden maaperäpuhdistusten ja ilmastovaikutusten huippuosaajiksi. Sotilaallisesti liittoutumaton Suomi voi tehdä paljonkin maailman suurten uhkien eteen, niiden ennaltaehkäisemiseksi ja erilaisten ongelmien estämiseksi. Yhteiskunnan vakaudesta on mahdollisuus pitää kiinni. Valitettavasti ilmastonmuutoksesta käytävä keskustelu lipsahtaa usein fundamentalismiksi tai yksilöiden valinnoista käytäväksi moraalikeskusteluksi. Kun miettii omaa elämää,
niin pienin askelin ne muutokset tapahtuvat. Jokainen voi vaikuttaa, jokainen voi tehdä muutoksia. Ja meillä poliitikoilla on siinä muutoksessa äärimmäisen iso vastuu. Näissä vaaleissa ei kuitenkaan lopulta ole kyse minusta, eikä tonttiinsa kohtuullisen hyvin hoitaneesta presidentti Sauli Niinistöstäkään. Presidentin vaaleissa äänestetään arvoista ja tulevaisuuden suunnasta, ja siihen keskusteluun tarvitaan mielestäni teitä ja meitä kaikkia. Kuinka luottavaisesti me lähestymme seuraavaa vuosisataa? Kuinka luottavaisesti me lähestymme toinen toisiamme? Mistä palasista rakentuu tämän ajan, tämän maailman tulevaisuus? Minkälainen yhteiskunta meidän kotimaamme on ja millainen se voisi olla? Toivon, että tulevan tammikuun aikana jokainen teistä osallistuu yhteiskunnalliseen keskusteluun ja mahdollistaa sen vuoropuhelun, mitä niin kotimaamme kuin koko maailma kaipaa ja tarvitsee. Ratkaisut lähtevät perusasioista, perustarpeista. Kiitoksia. No niin, suuri kiitos Merjalle tästä mielenkiintoisesta luennosta. Ja nyt on aika yleisökysymyksille. Topilla on täällä mikrofoni, eli otetaan niitä sinne. Ja siellä heti ylhäällä on ensimmäinen kysymys. Ja sitten täällä toinen. Eli otetaan nyt muutama heti alkuun. Joo, kiitoksia puheenvuorosta. Mun nimi on Mäntylä Jari-Pekka ja tiedustelisin ihan Kyllösen Merjalle tämmöistä seikkaa, että mitä mieltä hän on näistä maamme pakolaisasioista oikein todellisuudessa, koska tälläkin hetkellä tilanne on se, että Irakissa on ISIS-joukot jo ajettu pois. Maamme maahanmuuttovirasto on lupautunut avustamaan näitä pakolaisia muun muassa kotimaahansa valtiomme maksettavana. Eli olisiko näiden aika mennä jälleen rakentamaan sitä kotimaataan ja tehdä siitä asuinkelvollinen omalle yhteiskunnalleen. Toi on hieno aate, mitä ajattelette ilmastonmuutoksesta. Tosin melkein Suomen valtion budjetilla sitä teki Yhdysvaltain presidentti, varapresidentti anteeksi, niin Al Gore. Eli siinä onnistumatta, mutta hyvä tavoite. Joo, kiitos kysymyksestä. Ja täältä seuraava puolessa välissä herra. Joo, kiitos hienosta esityksestä. Mä kysyisin, että miten te tasavallan presidenttinä johtaisitte ulkopolitiikkaa yhdessä valtioneuvoston kanssa? Kiitos. Otetaan täältä vielä kolmas kysymys ja sitten Merja saa vastata. Joo, eli mä haluaisin kysyä tuosta, mutta ylipäätään mietityttää tämä, kun me puhutaan ilmastonmuutoksesta. Ja siitä, että me ei oikeasti, jos me haluttaisiin oikeasti vaikuttaa oletettuun, mä en itse ole siis ilmastonmuutoksessa, mä en ole siitä oikein mitään mieltä vielä, mutta siis jos me oikeasti siihen haluttaisiin vaikuttaa, niin meidän pitäisi siirtyä omavaraistalouteen. Et se on tällä hetkellä, jos me mietitään täälläkin yleisössä ihmiset, kun istuu, niin jos te vaikka katsotte teidän paidan helma alle, niin täällä on suurimman osan ihmisen vaatteet on valmistettu Kiinassa tai Intiassa, Singaporessa, missä tahansa. Ja te syötte aamupalaksi ruokaa, jota tuodaan ympäri maapalloa lentokoneiden ja rahtilaivojen kanssa tänne. Mutta mä näkisin tähän ratkaisuna omavaraistalouden, mutta se vaatii valitettavasti myös semmoisia asioita, jotka luultavasti ajaa yhteiskuntia taas enemmän kansallisvaltiomalliin ja se vaatii oman valuutan. Ja tätä sitten taas toki te globalistit vastustatte. Eli ei tähän niinku, jos tämä globalisaatio jatkuu tämmöisenä, mitä tämä on nyt, niin tämä on ihan turhaa niinku jauhaa jostain, että siirretään ydinvoimaa, tuulivoimaa. Siellä on aina ne tietyt pankkirit, jotka haluaa sen oman siivunsa siitä, että tässä pitäisi tehdä päätöksiä ohi sopimusten, niin kuin olla noudattamatta tiettyjä sopimuksia ja lähteä tekemään ihan oman näköistä uutta järjestelmää. Kiitos. Noniin, kiitos. Ja ole hyvä, Merja. Joo, kiitoksia. Todella hyviä kysymyksiä.
Pakolaiskysymyksessä lähdetään tietysti siitä, että ihmisiä voidaan palauttaa niille alueille, jotka ovat siinä tilassa ja sillä tavalla elinkelpoisia, että siellä pystytään rakentamaan sitä uutta elämää. On tietysti aika mielenkiintoista ajatella, että me lähetetään ihmisiä, että menkää rakentamaan sitä uutta kotia ja uutta tekemistä ilman, että siihen olisi todellisia edellytyksiä. Ja tässä tietysti tullaan siihen isoon kysymykseen, että millä tavalla länsimaat esimerkiksi on osallistunut siihen, mitä Irakissa pitkällä juoksulla on tapahtunut. Ja se, millä tavalla näitä maita uudelleen rakennetaan ja vakautetaan ja tehdään toimia sen eteen, että ihmisillä on mahdollisuus elää turvallisesti, niin on pitkästi kiinni myös siitä, millä tavalla länsimaat toimii kehitysyhteistyössä, siviilikriisinhallinnassa, miten turvataan se alueiden vakaus. Pidetään huoli, että tehdään niitä maaperäpuhdistuksia, jotta ihmiset voisivat uudelleen viljellä maata. Tänä päivänä se on monilla alueilla, esimerkiksi Irakissa, täysin mahdotonta. Ja se, miten mahdollistetaan sitten se, että pidetään huoli, että ihmisiä ei todellakaan lähetetä paikkoihin, jossa heillä on riski menettää henkensä välittömästi, kun heidät sinne palautetaan. Ja se on myös meidän velvollisuus selvittää ja taustattaa, ja sitä vartenhan meillä on tietysti ulkoministeriössä muun muassa koneisto, joka pitää huolta siitä, että näistä asioista ollaan tietoisia. Mutta nämä ei ole mitään yksinkertaisia ratkaisuja, eikä näihin ole mitään sellaista helppoa konstia, muutonhan nämä olisi tehty. Mutta se, että millä tavalla me toimitaan koko Lähi-idän suhteen, miten me esimerkiksi suomalaisina myydään aseita alueille, jotka on epävakaita, jossa ei tiedetä, mitä tulee tapahtumaan tai minne ne aseet päätyy. Se on niin kuin pitkälti monella eri saralla tapahtuvaa vastuullista toimintaa. Miten johtaisin ulkopolitiikkaa yhdessä valtioneuvoston kanssa? Johtaisin sitä rakentamalla rauhallisia, hyviä yhteistyövälejä niin lähialueille kuin kauemmas. Ja ennen kaikkea niin, että Suomi pysyisi sotilaallisesti liittoutumattomana ja pystyisi rakentamaan hyvää vuoropuhelua monen eri alueen välille. Tällä hetkellä esimerkiksi Itämeren alueella on tilanne, jossa meillä on hyvin haasteelliset keskusteluvälit esimerkiksi Baltian maiden Venäjän suhteen. Meillä on hyvin haasteellinen tilanne tänä päivänä EU:n ja Venäjän suhteen. Suomella olisi paljon mahdollisuuksia olla vuoropuhelun ja keskustelun avaajana, rakentajana, jotta me päästäisiin myös vaikeissa asioissa viemään maailman rauhaa eteenpäin. Ilmastonmuutokseen vaikuttaminen on moninaista. Jokaisella on oikeus omaan mielipiteeseensä. Ja tietysti se, että jos ajattelee, että mitään ei pysty tekemään, niin silloin ei varmaan pysty omassa elämässäkään tekemään niitä muutoksia, joita ilmastonmuutos edellyttää. Omavaraistalouteen jokainen maa pystyy menemään kyllä ilman siihen omaan valuuttaan siirtymistä. Tai sitä, että tarvitsisi sulkea kaikki ovet globaalilta kehitykseltä tai yhteistyöltä. Tänä päivänä kiertotalous on sellainen asia, mitä itse asiassa se Kiinan vaateteollisuus tänä päivänä kovasti miettii. Ne vaatteet, mitä meillä on tänään päällä, voidaan kierrättää jatkossa niin, että enää niitä uusia vaatteita ei välttämättä siellä Kiinassa tarvitse valmistaa. Ehkä se on se iso syy, minkä takia myös kiinalainen vaateteollisuus on kiinnostunut Suomesta ja siitä mahdollisuudesta, mitä meidän teollisuudessa pystytään tämän uusiokäytön materiaalia uudelleen hyödyntämisen kautta tekemään. Koko globaali maailma muuttuu. Ei pelkästään meiltä Suomelta odoteta sitä muutosta. Kiina on monessakin asiassa nyt Yhdysvaltojen vetäydyttyä ilmastosopimuksessa osoittanut edelläkävijyyttä ja halua tehdä muutoksia omassa maassaan ihan jo pelkästään sen takia, että heillä ihmisten hengittäminen ulkoilmassa on vaikeaa erittäin vahvojen päästöjen ja saastumisen vuoksi. Koko maailma on muutoksessa, ei pelkästään Suomi, ja sitä kautta myös teollisuuden rakenteet ja erilaiset valta- ja voimasuhteet muuttuu. Ja itse asiassa kaikkein hämmentävintä on se, että tänä päivänä esimerkiksi eurooppalainen pankkisektori, maailmanlaajuinen pankkisektori, on se, joka on kaikkein eniten huolissaan siitä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Ja he haluavat sijoittaa ympäristö-, ilmasto- ja energiafiksuihin ratkaisuihin tänä päivänä, mutta niitä on valitettavan vähän vielä tarjolla, koska sitoudutaan tähän vanhaan ajatteluun siitä, että fossiilitalous ratkaisee. No niin, onko vielä lisää puheenvuoroja?
täällä keskellä ja sitten siellä, olkaa hyvä. Joo, eli sä puhuit tästä ilmastonmuutostyöstä niin tämmöisenä moninkeskeisenä vastuuna ja velvollisuutena, mikäli mä nyt ymmärsin jollain tavalla oikein, mistä on kysymys. Mutta jos mietitään tätä, että kuitenkin varmaan se työ täytyy tehdä moninkeskeisesti, niin minkälaisia esimerkiksi yhteistyömuotoja ja teknologioita eri toimijoilla tällä hetkellä on sekä Suomessa että globaalisti olemassa tässä, tähän ilmastonmuutoksen vastaiseen työhön? Ja sieltä kaksi riviä taaemmas, niin on vielä toinen kysymys. Sitten annetaan Merjan vastata ja sitten voi olla, että meidän aika alkaa käymään vähiin. Joo, noihin ilmastoasioihin ja pakolaispolitiikkaa vielä, niin, ja ylipäänsä niin sä oot sanonut, että Suomi pitäisi ottaa enemmän pakolaisia tänne, koska väestö vähenee, kantaväestö vähenee, niin pitäisi saada ulkomailta sitten väkeä pakolaisten muodossa. Niin mun mielestä näin jokseenkin linkolamaisesti ajattelevana henkilönä, niin mun mielestä kestävä ilmastopolitiikka ja pakolaisten ottaminen mantereilta toisille, niin mun mielestä ne poissulkee täysin toisensa. Että onko sulla jonkinnäköistä selitystä tai toisenlaista mielipidettä, jota mä en ehkä itse omassa pienessä päässäni ole hahmottanut. Sitten toinen tämä kehitysapuasia, niin onko mitään näyttöä, että se on todellakin auttanut? Mulla tulee muun muassa mieleen Tansania, jonne Suomi on lähettänyt kehitysapua yli 50 vuoden ajan, mutta siellä siltikin väestö vaan räjähdysmäisesti lisääntyy ja köyhyys lisääntyy. Että näihin haluaisin vastauksen. Kiitoksia. No niin, kiitos kysymyksistä. Joo. Ilmastotyössä tehdään tänä päivänä paljonkin yhteistyötä eri teollisuuden haarojenkin kesken, mutta erityisesti omat kokemukset tulee tietysti sinne liikennesektorille, missä haetaan entistä enemmän ratkaisuja sen suhteen, että tavaraa tarvitsisi vähemmän kuljettaa. Kiertotalouskysymyksessä haetaan ratkaisuja esimerkiksi siihen, että meillä on merellisessä liikenteessä laivoja, jotka on valmiita teollisuuslaitoksia, jossa pystytään kierrättämään tuotteita, erottelemaan erilaisia ainesosia toinen toisistaan. Ei tarvitse lähteä viemään esimerkiksi jotain jätejaukkeita maailman toiselle puolelle käsiteltäväksi, vaan voidaan tuoda se tehdas esimerkiksi sillä laivalla sinne paikan päälle, toimittaa se työ tekeminen. Lappeenrannan yliopisto on tänä päivänä malliesimerkki Suomessa yliopistossa, joka kehittää erilaisten metallien erotusmenetelmiä, jotta pystytään tekemään paikallisesti paikan päällä toimenpiteitä ja rakentamaan tällaista pienimuotoista konttitoimintaa esimerkiksi, missä sitten lähdetään testaamaan yritysten kanssa yhteistyössä, että miten mahdollisimman pitkälle pystytään raaka-aineita uusiokäyttämään ja hyödyntämään. Ja varsinkin tällaisten neitseellisten raaka-aineiden käyttöä, mikä on tänä päivänä tietysti maailmanlaajuisesti iso kysymys, ei pelkästään ilmastollisesti ja ympäristöllisesti, vaan myös eettisesti. Näitä esimerkkejä löytyy tekstiiliteollisuudesta, niitä löytyy ravintoteollisuudesta, niitä löytyy kemian ja niitä löytyy erityisesti metalliteollisuuden puolelta. Sitten jos mietitään tätä pakolaisproblematiikkaa, jos katsoo Suomen väestöpyramidia, miten me ollaan keikahdettu sieltä vakaalta kulmalta nurin perin, tietysti voi ajatella sillä tavalla, että se on ihan fine, jos Suomi tästä suomalaisten voimalla pikkuhiljaa katoaa maailmankartalta. Mummo hoitaa toista mummoa, kun ei ole enää nuorempaa sukupolvea sitä tekemään. Että me pelätään sitä uudenlaisten kulttuurien, uudenlaisten ihmisten tulemista niin paljon, että me voidaan ajatella, että me pikkuhiljaa hiivutaan vaan kansakuntana pienemmäksi. Ja jos mietitään kehitysyhteistyötä, erityisesti koulutuksessa naisten ja tyttöjen osalta, Suomen kehitysyhteistyö on ollut valtavan tärkeää monilla alueilla Afrikassa, ja se on edistänyt sitä toimeliaisuutta niin, että
että nuoret naiset on pystynyt perustamaan niitä yrityksiä, rakentamaan sitä omaa elämää sinne kotiseudulle, mahdollistamaan toimeentuloa ja tekemistä myös muille. Ja maailman globaali väestön kasvu on tietysti sellainen iso kysymys, joka haastaa meidät kaikki. Ja erityisesti kun meillä Suomessa on se haaste enemmänkin, että me hiivutaan ja hävitään tästä sukupolvi toisensa jälkeen, syntyy aina vähemmän ja vähemmän ihmisiä ja muualla maailmalla tapahtuu toisin, niin on tietysti mietittävä sitä ylipäätänsä, että mitä tämän väestön kasvun ja mitä se tarkoittaa ilmastonmuutoksen näkökulmasta ja maailman kestävyyden näkökulmasta. Mutta ei se, että me suljemme silmämme ja ajattelemme, että ei kuulu meille, ei ole meidän ongelma, niin se on kyllä niin kuin se vihoviimeinen juttu, mikä sitten yleensä kyllä tulee omille kasvoille joku kaunis päivä. Kun meillä täällä maailmassa kuitenkaan sitä ihmisten liikkumista ja ihmisten oman uuden kodin tai uusien mahdollisuuksien etsimistä ei pystytä sillä tavalla rajoittamaan, että silmiään ei kannata niiltä ongelmilta sulkea, mihin pystyy vastaamaan sekä sitten siellä paikan päällä, mutta myös mahdollistamaan niille ihmisille uuden kodin ja mahdollisuuden, joilla ei sitä enää siellä entisessä kotimaassaan ole. Kehitysapua ei ole pystynyt mitenkään hillitsemään väestönkasvua. No niin, kiitos. Valitettavasti meidän aikamme loppuu. Haluan sanoa kiitos meidän esiintyjälle ja kiitos kysymyksien esittäjille. Vielä haluaisimme antaa Merjalle lahjaksi tämmöinen poliittinen valta Suomessa siitä, että otit aikaa kiireistä aikataulustasi tullaksesi tänne. Kiitoksia. Ole hyvä. Kiitoksia.